Morjens! Moro moro. Tässä on Sami, Esa juomassa, maistelemassa jouluoluita. Siinä on 9 kappaletta jouluoluita, mitkä me maistetaan, mitä me ei ole maistettu ennen. Ja eiköhän aloiteta. Korkea vai? Joo, se on siinä kolmas laatikko. Jos mä ihan oikein muistan, niin se on siellä. Tadaa! Pääsee vähän. Nyt pitää varoa, ettei käy niinku Marko Poille, ettei kuohu. Mikä, kuoliks se? Ei kun kuohu. Mitä ihmettä, mä luulin, että kuoli. Toivottavasti nää nyt ei kuohu. Niin. Lähiotos. Oliko se enää näin? Joo. Jee! Laitahan sun lasi lähelle, niin. Ja nyt otetaan sitten noin kaikki pullonkorket sitten talteen vai mitä Esa? Sä voit tehdä Jos tiedät referenssin. Sä voit tehdä niistä vaikka itsellesi kaulakoru. Ei, me sitten kun pommit tiputetaan, nää on sitten rahaa. Hei, jos tää on sitten referenssi. Money! Niin. Minkä väristä on? Tää on kuin jotain niinku ripulin väri. Niin on. Eikä. No se näyttää vaan kokikselta tässä kamerassa. Okei, katsotaan. Eka testataan miltä haisee. Et katsotaan. Okei, haju on ihan hyvä. Ihan jees, joo, haju. Kuvaile hajua. Olutmainen. Ei yhtään semmonen mitenkään voimakas tai semmonen yököttävä. Tässä on semmonen hyvin perinteinen oluthaju. Samaa mieltä. Ja makukin on, no, sanottaako nyt vaikka, että 2/5, että jälkimaku on vähän. Otetaan 10, niin kuin 1-10 kategorialta, koska se on paljon helpompi. Okei, no sanotaan sit vaikka, että 4/10. Okei, eli ei niin hyvä. Joo, mulkittaa 4, ei tää niin hyvää. Tässä on aika huono jälkimaku, että tää Kuvaile nyt oli. sitä. Jälkimaku on se jälkimaku. Kuvaile sitä koko makua, millainen on ensimaku ja jälkimaku. Alkumaku on hyvä, se on semmonen perusolutmainen. Se jälkimaku ei ole huono, mutta se kestää tosi pitkään ja se on semmonen. Esa, osaatko sanoa millainen sellainen jälkimaku on? Mun mielestä kun maistuu jotenkin sellaiset vähän karvaalta tai sellaiset, niin kuin se Niin, no se voi olla. Tää on Muflonin huurupukkia. Että jos tykkää karvaisesta mausta tai karvainen maku. En mä tiedä, se on ihan termikarvas. Niin. Tää ei oo mitään mun lemppari. No niin, siirrytäänpäs toiseen. Vaahdot pyyhki. Hei, puhutaisit sä tämänkin? No, Hana. Juu, mä sitten kyllä leikkaan nää kohtaukset sitten. Joo. Ettei, se on, että ei ole sitten liian tylsä. Toi! No tossa on ton kameralle! Mutta nyt seuraavaksi jatkamme Muflonilla, mutta nyt ei ole huurupukki, vaan se tuli piipun kautta. Eli jos tää on samaa, mutta vaan eri tekstillä mä suutun. Mäkin. No mä lausuin sen kuitenkin. Se tuli piipun kautta. Joo. Joo. Luulista nyt olevan vähän eri, koska eri teksti, mutta nyt saa se nähdä, että onko. Laitetaan taas lasi siihen. Esa! Me ollaan rikkaita! En tiedä onks väri nyt niinku ihan eri. Näyttää ihan samalta. Niin näyttää. Haju on aika lailla sama myös. Maussa ehkä on muutoksia. Ei tullut jälkimakua. Ei tullut. Ei oo läheskään niin paha jälkimaku kuin tossa. Tää on sama, mutta ilman jälkimakua. Niin.
Eli periaatteessa tää ansaitsee siitä paremmat pisteet, eli vois sanoa vaikka, että 4,5. no sanotaan 5. vaikka 5/6/10. Tää on ihan hyvää. Eli 5 tai 6. Joo. Kyllä mä sanoisin, että tää voittaa ton hurpukkimufflon. Eli otetaan sitten keskiven tää 5,5. Joo. Otetaan se keskiarvoksi, että tää oli... Joo. Hätäkkä, jos sitä vetää paljon kerralla, niin on vähän Ei saa nyt sanaa suusta, mutta... Joo, tää loppu on vähän huonoa. Niin joo. Kuvaile sitä. No se on sen verran huonoa, että mä en halua tätä loppuun vetää. Se on vähän... maistuu se liikaa se ähäkkyys. Se just se mitä sanaa mä etin tässä. Niin. Eli se. Uutta settä. Miksi minä aina? No kun sä oot lähempänä. Ja sä oot paljon laihempi kuin tää meidän lihapulla. No mä maistan nyt siihen. Laita se tanssii. Hyi. No niin, mitä on seuraavaksi? Seuraavaksi mennään laitilaisen oluen pariin ja tässä on jopa tämmönen niin hieno tämmönen, mitä ei muissa pulloissa ole. Joten... Se on sormen tungettu siellä ja sit sitä kautta vedettyy korkin. Niin, mitäs se nyt vedetään? Nice. Wow! Näin! Oi! Ekaa kertaa tein sen elämässä. Varkaa se räjähtää sun granaatti! Juoskaa! Niin kuin Cheek sanois, et sokkaa irti. Mä vedin päivän. Voi vitsi, toi näyttää myöskin jännältä. Sitä se on, joo. Jännää. Toivottavasti sitten nää kaljanjuojat eivät raivoo, kun te kaadatte silleen kuohuvalla tyylillä. No, se pitää vähän kato kuohuu. Mä oon hyvin pahoillani, te jotka tätä katsotte. Kaljojen ystävät, että minä kaadan tänne. Ainakin meidän kavereit raivoo meille, kuten he raivos Niin nää pikkujoulussa. raivoa s***nä. Jos Näette sitten pian tässä videon aikana. Jos te katsotte tätä, niin siinähän raivoatte. Mä en välitä. No, juokaa. Nyt haistetaan. Laitilainen olut. Haisee. Sori laitilainen. Anteeksi laitilaiset kauheasti. Mä oon hyvin Kai tätä on pakko nyt ottaa huikkaa. Niin on. Oi s***na mikä jälkimaku. Sori, kiroilin. Voi. Mä sitten sensuroin sen. Ei saa Eitä. Tää on 0/10. Sä oot nyt onnekas, kun meillä ei ole rangaistushattua. Muuten tulisi erittäin paha rangaistus. Anteeksi laitilaiset. Tää ei oo Sä et vittu heille. Ai anteeksi, mä kiroilin myös. Joonatan, sä et usko miltä tää laitilainen maistuu. Sä et voi yhtään sanoa miltä meistä tuntuu. Siis No kuvalle sitä makua. tää on hirveää. Niin on. Sori laitilainen. Anteeksi No, laitilainen. kuvalle sitä makua, niinku, onko se kirpeä, karvas vai ihan vaan muuten pahan makuinen? Se on semmonen hönkivä ihan kuin jos joku henki olisi mennyt mun sisään ja yrittänyt tulla ulos sillä. Siis joku yritti riivata sut. Joo, vois sanoa, että sitä. Eli kaljojen jumala toi tälleen, että ei, me emme tykkää sinusta, me nyt riivaamme sinut tai kiroamme sinut. Se oli laitilainen henki. Laitilainen helvetin henki. Okei. Sori laitilainen. Anteeksi. Sori. Miksi se ei ikinä keskity? Tän videon jälkeen laitilaiset tulee hakkaa. Haukutte meidän olutta. Okei, otetaan vielä kerta kielon päälle. Siis oikeesti toi jälkimaku on ihan hirveä. Millainen se on se jälkimaku? Silleen Haluatko niinku... kokeilla oikeesti? En Toi mä. on hirveetä. Siis, Kaikki kalja maistuu mulle hevosen kuselle. niin, mutta toi jälkimaku sun oikeesti pitää kokea, että sä pystyt aliarvostamaan. Se on Ei, ja oikeesti muutenkin jo mä ajan autoa.
No ei se haittaa yhdestä huikasta. Ei se tee mitään. Haluatko sä oikeesti maistaa? Ei. Mä muutenkin vaan sylkäisen sen tein päin naamaa. Me ei maistaa se tossa lavuaari Ei. luona. Se on ihan hirveetä, se on ihan hirveetä. Ei, No. tää on ihan kauheeta. No, kuinka monta pistettä annatte? Mähän sanoin jo 0/10. Sori laitilaiset. 0/10 tännekin. 0/10. Ei voi enää juoda tämmöstä. Mä kokeilen, mä yritän pitää tän putkeen, että mä saan tän juotua. Niin mäkin. Joo, Esa voitti. Aplodit. Yay, you're winner. Yes. This was very bad. Ja tolle jää vielä juomaakin. Juo, Mä en pysty. juo, Mä oon ihan vitu. juo. Mä voin myöntää sen, mä oon ihan vitu onneton, mutta mä en tätä juo enempää. Juo, Ei. Esa mukaan. Juo. Mä juon vaan, jos sä juot. Ei. Ei, en mä sit. Heitä sitä lavuaarista. Niin heitä. Pakko heittää. Huhtaset. Ei mä en pysty. Huhtaset tää paskat pois. Sori laitilaiset. Sori, kun te teette paskaa kaljaa. Ja nyt se vasta sitten meni hyvän HD:ksi. Seuraavana jouluapulainen. Voisin sanoa, että jouluapulaisessa saattaa olla jo vähän toivon mukaan parempaa. Tää ohramallas, kormalt, malt. Ohramallas. Se kuulostaa jo nimeltään hyvältä oluelta. Joten tsekataan, että Ja katsotaan väriä katsotaan heti, että oho, vähän kellertävää. Mielenkiintoista. Näyttää kuseelta. Niin no. Sitähän se Oh god, se haisee tänne saakka. haiseeko? Joo, se on aika vahva. Noniin, Mitä? haistelu. Mielenkiintoista. Jännä. Tässä on muuten jännä. Vois sanoa jopa, että tää on hedelmällinen. Tätä ei tiedä, onko tää hyvä vai paha, koska Hedelmällinen haju. Noniin. tämmönen haju saattaa tulla jostain lääkkeestä, voisi jopa veikata. Tässä on vähän semmonen lääkemäinen haju. Että sitä lääkettä ajattelee, että en mä voi syödä lääkettä, se on pahaa. Mutta sitten se tuoksuu siellä hyvältä. No ehkä mä pystyn sellaista. Semmonen pakko sanoa, että aika ristiriitainen haju. Okei, sitten maistaminen. Pakko sanoa, että taas on kyllä jännä. On. Nyt mä en voi sanoa, että onko tää pahaa vai hyvää, koska tää ei okseta, mutta ei tää miellytä. Tää on ehkä keskivaiheella. Mä sanoisin 4/5/10. 4/5. 4,5/10. Aika, ette antanut niinku 5,5 ylempää. Ei, koska tää ei miellytä. Ja mulla on luotto näihin raskasta joulua juomiin. Mulla on luotto niihin. Mut sit mulla on pelko. Mulla on hirveä pelko tähän. Villin lännen aikaista, jos tiedät mistä mä puhun. Red Dead Redemption. Mua pelottaa toi oikein. Mua pelottaa toi. Kuka voi oikeesti viitsiä juoda, kun tässä on niin ruma naama? No onks ne juopot nyt koskaan oikein kauniit ollut? Aikuinen mies mä oon. Maistelen eri jouluoluita. Jouluapulainen. Makuja monia on. Tahdon niitä haistaa. Etenkin ja varsinkin maistaa. Saapi nähdä, mitä on seuraavaksi luvassa. Kysymys. Tarjositteko te tätä teidän ystävillenne joulujuhlissa? Tätä olutta. Niin. Ehkä. Meidän pitäisi Tää on tehdä joku kerta tehdä tätä livenä, niin sitten me saadaan live-kysymyksiä. Niin, seuraava niinku live niinku maistiais on. Et jos tää niinku saa paljon katsojia, niin me tehdään seuraava maistiaisjuttu livenä. Joo, tsekatkaa meidän Twitch-kanava. Pidemmän päälle. Ei kauhean miellyttävää. Johtaa sun reaktiosta. Sulla on Se vielä... menee mun sisälle! Se menee mun sisälle! No niin, juo toi loppuu.
Juon. Minä poika juon, minä tykkään olla käynnissä. Eipäs nyt mennä sinne spektin puolelle. Jatkaisin. No ei se haittaa. Seuraavat oluet kyllä kaadetaan niinku oppikirjassa sanotaan. Jos se vaikuttaa tähän makuun, niin minä olen hyvin vihainen tästä vaahdosta. Katsokaa tätä vaahdon määrää. No niin, mitä on seuraavaksi? Mä ajattelin nyt mennä näihin raskaisiin jouluihin, koska mulla on vahva tunne, että nää on hyviä. Kaadetaan oppikirjan mukaan. Hyvä. Liikaa vahtoa. Alkaa tulla liikaa vahtoa ja Rauhallisesti. Loppuuko jo tölkki? No. Pullo. Sami on Tämä on vajaa ihminen. pullo! Se on vajaa ihminen. Siis sinä koet erottaa sit pulloa tölkistä. Mitä sä saa? Parastautto tämä tänne. No niin, sä otahan lasisi. Hajuan. Mikä hajusta tää on? En tiedä. Siis, Pieräiskö Essa? Ei. Tää on niinku juopon kustan. Juopon kusta? Millainen on juopon kusta? Okei, Esan kusta. Ei, mun kusi on ihan samanlaista kuin muillakin. Eli millaista? Ihan tavallista kusta. Kuvaile sitä tarkemmin. Mitä sä et ymmärrä kuvaile? Ihan tavallista. Niinku mitä on niinku... Siltä mitä normi kusi nyt on, en minä tiedä. Hei, jos tää on sitä viihdettä, mitä tässä kuvataan, että tässä videossa kysytään millaista on Esan kusi, niin minä ainakin... Onko sitten Esan lopettaisin kusi tän vihreä? Hei, kustaako se vihreä kusta? Ei. Esa nyt. Joo, Maistetaan. No maistetaan sitten. Maistetaan. Tästä taas tuli jännä. Alku oli jo vähän etovaa jo. Loppu ei niin etovaa kuin alku. Mä en tajuu. Etovat tunnet. Voisitko kuvailla? Alussa tuli jo se semmonen vahva pöyhähdys. Semmonen ja kun joku olisi röyhtässyt suuhun. Oh, okei. Siis, tää tarkoittaa sitä, että jos olisit vaikka niinku suutelemassa jonkun kanssa, sit se röyhtäisis siinä suudellessa sun. Siltä tää maistuu. Oh, että niinku tulee yhtäkkiä valtavasti ilmaa suuhun. Niin. No en mä nyt tiedä ilmaa. Pitämättä se. Kaasui. Se on semmonen Vähän kun sä laittaisit suus jonkun perseen reikeen se pieraisee. Se on vielä pahempi se, uskoisin. Mä en tiedä pystyykö mä enää juoda enempää. Nämä puheet alkaa olla sen verran raskasta kuunneltavaa, että No, toi on raskasta olutta. nämä puheet on raskaampaa kuin tämä olut itse. Sehän oli tätä. Joo, raskasta joulua on se bändi. Menkää kuuntele ehdottomasti hyviä joulua. Metallijoulua. Jos joku ei vielä ole tietoinen bändistä, mutta kyllä uskon, että kaikki on. Tää toinen raskasta joulua ei ole ollut. Mikä on erikoista, sillä tämä on lonkero ja se vahingossa nyt tuli mukaan tähän. Lonkero? Joo. Se on lonkero ja se on tämän videon ainut lonkero. Eli tää on sitten joulukalja ja lonkeromaistiainen. Lonkero. Niin. Joululonkero maistia. Kuulostaa niin tyhmältä se sana. Joululonkero. Tätä ei pysty vetää silleen niinku. Tein niinku mie vedät vaan kerralla. Sä kiroilit! Anteeksi. Meidän pitää oikeasti hankkia se rangaistussattu ja kirjoittaa rangaistuksia. Niin, jos kirosana meinaa tulla, niin sanoo vattu. Niin, jos sä tahdot kiroilla sanoa niinku, voi vattu! Rattu. Voi naasin perse! Huhhuh. Hei Joonatan, pistä pauselle, pidetään pieni maistiaisbreikki, me ollaan kohti jo puolet, meidän pitää vähän taukoa ottaa. Okei, otetaan pieni tauko. Joo.
Oh joo, helpotti. Hyvä. Tuo paljon parempi. Jestas, kun sul tulee paljon. Kuinka paljon sä oot juonut? Ai. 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 Sitä tulee niin loputtomia. No niin, ja ei kun jatketaan seuraavaan juomaan. Mikä oli nyt se lonkero? No niin, mä ensiksi katson. Se on viimeinen toi pikkunen. Kaneliomena. Kaneli on eka silleen, mut omena. Mä oon ihan varmasti, että tää tulee taas ole hyvin ristiriitainen. Koska tää on lonkero, niin sitä ei varmaan tarvitse kaataa kunnolla. No. Ota! Kiitos. Sun pitää olla vähän enemmän, kun sulla on pikkasen. No niin. Jännä, tosi jännä tuoksu. Tosi joulunen. On. Joulunen tuoksu, että ehkä ensimmäistä kertaa. Eli kanelimainen. Joo. Ihan kuin joulupuuro tuoksuis. Niin. Tällaista varmaan se puuron tuoksu tulisi ole, jos ne vittu jossain kanelissa. Sä kiroilit! Sorry. Se on paha juttu. Sorry, nuoret. Tai lapset. Niin, koska kaikki... Pienet ihmiset. Sorry. Sillä kaikki, jotka ovat YouTubessa, ovat 9-vuotiaita lapsia. Vai mitä? Onko? Se on PewDiePie meme. Se on tää, että PewDiePien kaikki fanit ja katsojat on 9-vuotiaita. Mä en oo seurannut PewDiePieta sitten vuoden 62 jälkeen. No, ei muuta kuin YouTube ei se olisi olemassa. Killing. Nyt on pakko sanoa, että saattaa olla jopa limumainen maku. Niin on tommoista vähän joltakin limsalta. Oikeesti. Ei tätä voi sanoa kauhean hyväksi limsaksi. Mutta ei pahaksi. Mä oon jopa nyt jopa sillä kannalla, että nyt mä annan ekaa kertaa 7/10. Aika Mäkin hyvä. annan 7 tälle. Tää on tosi hyvää. Tää on jotenkin... Tässä tulee semmonen jopa pieni Mountain Dew Niin. vivahde. Ihan oikein sä oot. Okei, joten 7/10. Joonataan, haluatko maistaa? Ei kiitos. Jos sä tykkäisit tästä, tässä maistuu vähän Mountain Dewiltä. Ei kiitos. Se oli hyvä. Jopa 8/10 ehkä. Mä alan pitää tästä tosi paljon. Eli sä nostat 8. Koko ajan vaan enemmän ja enemmän. Tää alkaa olla nyt jo pelin paras juoma. Tai siis näiden maisteluiden Mä juoma. nostan tän myös 8. Että tää on jo niinku... Tää on ollut nyt pelin niinku... Tai siis tän maisteluiden paras juoma. Niin on. Ai että oli niinku... Voi sanoa, että oli mukava juoda tämmönen juoma, mutta... Hyvin epämukava lähteä taas olut puolelle. Niin on. Aloitetaanpa sitten. Viimeiseksi Miksi? mennään joulun taika Porterin pariin. Porter eli Harry Potter. Eli Potter, mutta se onkin Porter.
Pie. Joo. Joulun daiga. 5,2 hirvet promille. Tässä ollaan jo humalassa kohta. Joo, te ootte ihan umpikännissä. Ai joo, mun pitää näyttää teille tänne Michaelin tyttöystävän kännissä ja se oli sairaan hauska. Arvatkaa mitä se teki. No. Se katsoi tätä toimintaleffaa ja se luuli, että se oli Black Ops 4. Oh my god, mikä väristä. Voi vittu, mä taas kaadoin väärin. No ihan sama. Hei, kuulitteko te? Joo. Se oli pelaavina Black Ops 4, mutta se oli leffa. Hän oli niin kännissä. Ylös nousemus on rankkaa. Haju? Mitä tästä nyt hajusta taas sanoo? Ihan perusolut, mutta tietysti kyllä siellä haisi myös vähän kakkaa. Eli kaikki oluet on ihan samoja. Kakaa. No kyllä se tässä nyt vähän haisi kakkaa. Eli joku oli paskantanut nyt siihen Kyllä. tislaamoon. Hieman ehkä. Mikäs tämä taika nyt olikaan? Onks tässä ainesosat ja kakka? Siis vesi, ohra, mallas, vehnämallas, siirappi! Sekö tässä nyt jytkähtää? Tässä on varmaan poronpaska uutetta. Niin, se on se joulu. Ei tässä oo kyllä... Mä veikkaan, että siinä on kalkkuna. Kalkkuna on kuvassa. Ja tässä on vähän Petteri Punakuonon paskaa. Kai sä tiesit, että Petteri Punakuono on ihan fiktiivinen satuhahmo. Tiedän, mutta se tuli nyt vaan joulusena mieleen. Se on hienoa. Tämä on jouluspesiaali, joten joululle! No joo. Ei paha olut. Sanoisin jopa, että 6/10. Ei kun muutankin 5/10. Tuli pieni jälkimaku. Vähän jopa semmonen joku ähkymaku. En tiedä mikä. Mestari itse vetää vaahtojen kerää. Ai, no haluan nopeasti pois tästä. Ja tehdä mitä? Jotain muuta kuin juoda näin paljon. Hyvä puoli on se, että tässä on enää tän oluen jälkeen 2 jäljellä. Joten... Se on totta. It was at this moment he knew. He fucked up. Hui saatana. Ei paha. Aika hyvä. Ja aika hyvä. Ja sä vihasit sitä vähän aikaa sitten. Aika hyvä. No joo. Eli se mieli maistuu kun hörppää vähän enemmän. Voisit sanoa, onpas tämä vahvan makuista. Aika hyvä. No joo, ei tää... Kyllä mä niinku 6/10 pidän silti. Joo, kyllä mäkin. Vaikka siinä on se pieni jälkimaku, niin se on kuitenkin niin pieni. Niin ei siitä... Tai yhtä pieni kuin Peniksessä. Tuo oli taas tarpeetonta. Tuo oli taas erittäin tarpeetonta. Anteeksi. Hyvin tarpeetonta. Epäilen hyvin vahvasti, että sulla on suurempi. Epäilen hyvin vahvasti. No vertaillaanko? Joo, no nyt kyllä meni taas vähän. Nyt kyllä meni taas vähän. Malmgård olut, jouluolut. Näytä kamera. Malmgård. Okei. Tää on varmaan nyt jotain toismaalaista. Mitä? Toiselta maailmalta, kun tässä on tämmönen... Toiselta maailmalta. Täällä on vain yksi maailma. Ja se on planeetta Suomi. Tän on tehnyt ufot.
Alien beer. Nice. Ei, kuulitteko mä sanon, että tää planeetta on nimeltään Suomi. Eli että me oltaisiin maailman keskelle ja sellaista, että mä oon nyt vähän ylistän meidän maata vähän liikaa. Planeettamme Suomi! Siitä saa hyvän biisin aikaiseksi. Se on aika itserakas. Mikä ihme toi oli? Auto. Mä veikkaan, että se on Esan pahempi ja haisevampi kaksosolento. No niin, kaada. Oppiasta. Hitaasti, mutta varmasti. Hyvä. I do it now! Mä osaan sen. Hyvä. Mä osaan sen nyt. Mä osaan sen. Mä olen iso poika, mä osaan sen jo. Vai oletko iso poika? Ja nyt sä pilasit sen! Oh, se oli vain tilkkaa, lopujeme. Sä pilasit sen! Vitun pilaava Sami. Hei, sä kiroilet! Ai anteeksi. Esalla on varmaan jo jotain, jotain jotain, Esa, sulla on varmaan jo jotain 1000 rangaistusta. Joo, me tehdään siitä meidän uusi sarja. Esan 1000 rangaistukset, jakso 1. Esa on 1000 rangaistusta. Jakso 1, niitä olisi 1000 jaksoa. Tehdään ensi vuonna jouluspesiaali, jonka nimi on Esan 24 rangaistusta. Ei, kun se on vaan pahemmalta. 12. Niin kun tehdään siitä biisi se niinku, että tiedätkö se 12 Days of Christmas. On a first day of Christmas, my true love gave to me. Tiedätkö sen biisin? Tai sitten tehdään ensi vuonna yhdelle kuukaudelle semmonen sarja, Esan 30 rangaistusta. Hei! Flippasitko sä mulle? Flippasin. Sä olit tälleen. En mä mitään. Mulla on se tässä kameralla. On vai? Sä voit katsoa sen freimiltä. On vai? On vai? Kuinka kehtaat? Se oli referenssi. Fuck you. Tää haisee... No, ei pahalle, mutta... Hei, joiko näihin sä? hajujen on alkanut En jo mä oo tottua. juonut, mä vaan haistoin. No niin. Nenä on alkanut jo tottua näihin. Millainen on haju? Se on perus... Vois sanoa, että joku noista haisi sanalle. Teidän vastus Tuli kaikkeen. kauhea deja-vu tästä hajusta. Niin tuli. Teille on vastaus kaikkeen on, että... ennenkin. Hei, teiltä kysytään, että minkä juoman tahtoisit, no perusjuoman. Niinku, teillä on kaikki on, että perus on vastaus teille kaikkeen. Että mikä on teidän sitten unelmatalo? No perustalo. Unelmatalo. Se mikä me tehtiin Simsissä. Niin se on totta. Sims 3. Sims 4 on varmaan parempi, en oo kokeillut. Mitä toi kusipää tuolla elvistelee? Se on varmaan Taro tuli heittää linttaa tänne. Oh yeah. Näette myöhemmin kuka on Taro. Niin. Sit rupee soimaan pikkujoulussa. Ei No niin, ei juokaa. rupee soimaan, ei saada käyttää muiden biisejä. No jaa. Esa, kerrohan. Tossa oli vähän tuo jälkimaku vähän. Niin, no ehkä tää ei oo niinku ihan semmonen mitä mä olisin toivonut. Mutta toisaalta yhdistettynä hajuun maku oli semmonen, minkä mä aika lailla arvasin. Tai aika lailla tiesin jo mä oon olevan tällainen. Eli me emme pysty, katsojat ei pysty maistamaan mitä te maistatte tässä. Sanotaan nyt vaikka näin, että perusolut, mutta mitkä ne oli ne vaiheet? Vesi, ohrasmallas. Mikä perse on speltti? En tiedä, mutta... Spermaa. Esa näköjään joit sun oman jo näköjään joo. Mä huomaan, että sä joit. Tiedät sä mitä siinä oli myös ainesosana?
Siinä oli spermaa. Perunaa? Peruna. Anteeksi. Perunaa? Ei tässä ole sanottu mitään pahoja tai häröjä sanoja. Kyse on vain oluista. Oluista. Joten skål Pohjanmaan kautta. Ai. Huhhuh. Tää on niin raskasta. Mä hidastelen ihan sen takia, koska mä pelkään tota. Mä pelkään tota suunnattomasti. Ei se voi olla hyvä, jos se on ton muotoinen se pullo. Olaf Christmas Ale. Mustan Virran panimo. Voi näin pientä, se pelkää pientä pulloa. Hei, sen nimi on Olaf. Sä tajusit sen vasta nytte. Niin, Ja sitten tehdään näistä kaulakorun ja se joka sitten lahjoittaa meille ensiksi se 10 miljoonaa euroa voittaa sen. Katsokaa tota pukki, miten creepy se on. Siis mustan virran. Ihan kun tää olisi joku tappava olut. Se on joku tappavan pukin olut. Toi Joulupukki joulupukki on ritari. Se on ritaripukki. Ritaripukki! Hän tappaa kuningaskunnan viholliset ja tuo niiden ruumiit lapsille lahjoiksi. Ei tässä ainakaan paljon oo. Kun täällä laitetaan puokkiin, niin onneksi ei oo paljon juotavaa, että... Ei. Thank you God. Siitä, jos tois ollut joku litran pullo, niin mä olisin ollut hirveän pulassa. Nyt ei kun vielä... Viimeistä viedään. Hei Sami, mä viivytän sua sen verran, mun on pakko mennä pikapaskalla. Voi helvetti! Tauko tässä kohtaa. Lihava ystävämme on hyvin pitkä paskoja. Okei. Nyt totuus kävi ilmi. Totuus is... En mä tiedä. 1 hour later. Nyt se tulee, nyt se tulee. se paha Nyt se julmuus. Se itse paholaisen juoma. Pirun Nyt se kusta. kostautuu. Te juotte pirun kusta. Ei. Juo! Se on auki. Nyt ei voi enää perääntyä. Ei niin. Noin. Lopussa. Juo se kaikki! Hyvä! Onneksi tää on tolle. Oho. Esalle lurahti. Ota sä loput. No, hyvä on. Noin. Ei saa. Ja pilasit se Esan juoman. Esa ei ansaitse parempaa. Tuolla näin. Saatana mursu. Tommonen Saatana parakas puliukko. Tommonen mörön perse. Vittun lentävä puliukko. Kiroili! Palokunta paikalle ja poliisit. Yes. Sinä senkin puliukko. Itse asiassa se hyvän tuoksusta. Niin on! Annahan puolet takas. Kaadahan! Mautumisen. Miltä se tuoksuu? Takaisin. Is back my drink. Enemmän! Liikaa! No, miltä se haisee? Ihan hyvä. Ihan hyvä. Kuvailla. Voisitteko kuvailla tarkemmin? Se on ihan... Sama kuin Malgord. Niin. Hetkonen, oliko tää nimi Malgord? Malmgord. Eikö se ollut Olaf? Tän Olaf. Pieni pullo. Mustan virran panimo. Christmas Ale 0,33 TR. Niin. Alk 4,9% vol. Maistetaan. Eli se ei ole mikään Olaf. No joo, ei pahinta. Kyllä mä edelleen on sillä kantilla, että toi laitilainen oli se kaikkein pahin. Se oli se kaikkein paskin. Tää oli itse asiassa yllättävän hyvää. Niin, yllättävän hyvää, ottaen huomioon, että tölkki on pullo on tämän mallinen. Niin. Toi näyttää sellaista yskänlääke paskalta. Niin näyttää. Ehkä tätä voi yskänlääkeksikin ottaa. Eli oli ihan hyvää. Sanotaan vaikka näin, että pahuus elää jo meissä. Dun, dun.
Ja niin. Tuleeko sitä sitten Deaditti jossain vaiheessa? Ei. Referenssi Ash vs Evil Dead. Ja Evil Dead sarjat. Ja kaikki sitä. Miten sä pystyisit tekemään vahinkoa tolla säälittävällä aseella? Esaan sattuu kaikki. Ai jaa. Esa on ihan No heikko. lyö sitä. Ai, mun käsi meni sijoilta. No niin, sitten sun pitää maksaa Esalle 1 000 000 euroa sen hänen käden korjauksesta. Tässä. Ei. Ja sinun pitää maksaa nyt mulle rahaa, Kaikista koska on. mä olen hänen ystävä ja minä kärsin hänet samat tuskat. Minä olen kärsinyt eniten elämässä. Jaa, paskat. Se ei oo kärsinyt mitään. Kerropas sitten sun kärsimyksistäs. Jumala. No kerropas kärsimyksistäsi, oi hyvä Sami. Kerran mä olin vessassa. Ei ehkä tolla aloita. Aloita, useamman. Kerran mä olin kävelyllä ja mä kohtasin haisuneen. Onko Suomessa haisunäätiä? On! Onko? Mitä? Eikö? Ei täällä mitään sellaisia elukoita. Ootas, mä katson nyt. Mitä minä on menossa? Ai. Hei Joonatan, jos mun lasiksi lukee, kato, Voisiko joku ottaa tän kameran? Mun pitää oikeesti googlata. Sami voi pitää. Joonatan näkyy kamerassa. Hei, tsekatkaa mun uusi puhelin. OnePlus 6T. No, onneksi olkoon. Joo, maksoi yli 600 euroa. Esa hörppää. Se joi jo. Mutta Sami ei ole vielä juonut, joten Esa kupaa. No niin, nyt otetaan viimeiset hörpyt. Ota! Joo. Noin se menee. Noin. Ja sinne meni. Paholainen. Nyt meissä selkeästi Esankaa on musta virta. Sä se Joonatan nyt Ei. googlettaa. Taitaa olla vähän humalassa. Itekö tänne se? Siinä on itse toinen humalainen. Niin varma. Mä en kato kameraa enää. Siis mitä tää loppu on? Maistelut loppu jo. Siis mitä tää loppu on? Maistelut loppu jo. Joo, Suomessa ei ole haisunäätiä. Mikä Niitä on niitten- vaan Amerikassa. Niin. Sinä senkin tietämätön apina. Tolla. Hei. Te ette halua, että mä tulen teidän kimppuunne. Mitä sä pystyt tekemään? Mulla on lyöntivoimaa. Ja paskat, sulla ei ole mitään voimaa. Joonatan vai mitä, että... Esa, ota tämä. No. Dun. Mä näin kuselle. Ja miksi minä olin valmis tappelemaan? Mulla on kusihätä. Mun on mentävä kuselle. Mitä ihmettä? En tiedä. Ota. Hei. Älä ota. No, tää on sitten tältä meidän hetkeltä loppu, mutta tää video vielä jatkuu. Näette se meidän pikkujoulut. Tässä oli maistelut ja sit vielä alkumaistelut, mitkä tapahtuu noin viikko 2 sitten. Ja ne nyt, ja te näette ne nyt. Samaan olutta. Laitoin tähän. Tää on selfie-stikki. Joo. Hiljaa tarttuu. Tätä Saimaa olutta mä laitoin nyt tähän. Ja pakko sanoa, että tää maistuu paremmalle kuin tää tuoksuu. Mutta tämä on hyvä, tätä pystyy juua. Tää on hyvää tavaraa. Mut sitten päästään tähän X-Max IPAan. Niin pakko sanoa, että tää haisee sekä maistuukin pahalle. Onko se mitään muuta? Mitään muita juomia? Paskaa. Häh? Onko mitään muita
joulualkoholijuomia. Palataan niihin myöhemmin. Okei, Nyt mä yritän saada tän juotua. joo. Joo. No niin, Täällä on nyt kassillinen näitä joulujuomakokeiluja. Otetaan seuraavaksi kokeiluun tämmönen jouluolut. Mennään ehkä valoisempaan kuvaan, että nämä tölkit näkyy. Tällaiset siis. Jouluolut ja erikoinen Lahden jouluolut. Tässä maistetaan eka tätä Lahden erikoisolua. Pitääkö sun nyt Pitää eka ite vetää, se Hei, mulla on muuten vielä 5 korttia. Pitäisikö tähän riittää? Väri on aika mielenkiintoista. Mutta ei osaa sitä. Hetkonen. Kyllä vaahtoa. Pitää vähän Kuka tahansa kenet siellä valitset yrittää heittää kortin pois. toisella Sami! suunnitelmaa. Sami, heitä kortti pois. Mulla on oluen maistelu kesken. Niin, Laita sinne. odota. Joo, et se ei Mitä? saamaan. Kun mä joon olutta, niin mä osaan. Vedit sen suoraan. Niinku lääkkeen, niinku pahan lääkkeen. Niin. Kaadeta noin. Joo, Sami, sä teet... joo, Te tuleeko se voitte- YouTubeen? te voitte Vai leikkaaks siellä- mä sut? Voit laittaa. Te voitte siellä videolla Ei, kun siellä sanoa, pitää että mä laittaa kaadan se- paskasta, mutta mä kaadan mitä mua huvittaa, saakeli. Joo, mutta sanotaan, että se vaikuttaa sitten makuun. Niin, Sami, hei, kortti pois. Niin, heitä kortti pois! Niin, ihmisille, joita ihmettelen, me pelataan korttipeliä nimeltään Bang. Mutta mä oon eka, joka kuoli. Vitsi, kukaan oikein tiedä. Ai ihan mikä vaan kortti pois. Joo. Ihan mikä vaan kortti pois. Hetkonen, onks mä menettänyt yhden taas? Hetkonen, mä oon varmaan ite vahingossa omaa korttia siirtää. Joo. No siinä on vain maistelussa. No niin, heitä. Siinä oluen maistelun merkeissä. Miksi sä heitit sen hiiteen? Mä tarvin, kato tänne, täällä idä toki. Okei. Ymmärrät? Ai niin joo, ja vieläkin kun sulla on tuikortti, niin sä kyllä voit voittaa. No niin. Maistellaan Joo. tätä Lahden, Tehdä mitään. tätä Lahden erikoisolutta maistetaan. Hetkinen, mulla on vaan 3 korttia. Tamppa No maistaa joo, tätä. ehdottomasti parempaa. Hajukin on ihan viehättävää. Kyllä tätä mieluummin juo kuin tätä X-mässiä, joka on ihan hevon kusta, jos mä ite voisin sanoa Nyt tää näin. maistuu susta. Että kyllä. Okei. Mä voisin sanoa, että mä oon siinä vähän semmoista omanlaista. No niin, kenen vuoro? Joo. Skibidi challenge. En mä osaa, en mä älä. Kooli. Toi on vielä helppo osuus, sit kun alkaa se skipidi, niin se on vaikea. Miten ne menee ne käsiliin? Se on kyllä. Ne menee tälleen. Skipidi, ai niin. Vittu, ei sitä vaan osaa. Kun siinä on tää Bum kohta bum vielä. bum bum ice. Hei Taro, onko Niin. se yhtään se tuoli mennyt yhtään mitenkään? Se skipidi vai No niin, luontoissa. Mut kyllä tää saa niinku voittaa niinku. Oota. Ja sinne se jäi. Vaan semmonen fotopompata sinne silleen hienoksi. Mut kun sä odotit mua, oisit pitänyt sillä ottanut sen, niin mä olisin päässyt silleen vauhdilla. Et sä ois tehnyt mun pään taakse. Niin oisin. Okei, kenen vuoro se on? Kuva. Okei, Sami, pelaa! It's game time. Tässä otetaan heti jo alkajiksi pari korttilloa ja... No, lopetanko mä kuvaamisen hetkeksi? Lopetan vaan. Onko kuumu? Tommonen kauhea paahtovuori Niin tää on tossa. taas sit, että... Paahtopallo. Sielläkin Ihan vahinko. hirveä. Joo. Jätä se mulle, niin mä voin ampua sillä Samia, Okei. koska mä en yllä siihen. Seuraavaksi joulu. Vittuut! No niin. Se vielä pahempaa. Et ois sanonut sun reaktio ennen mua. Pitääks Nyt mä en uskalla juua tätä. Juo!
Esa, löytyykö sulta Misset-korttia tai jotain? Ei se niin paha oo. toi noin. Ei sä väittää, että se on paha. Ei tää niin paha. Mun mielestä oli vähän. Käytä. Mä käytän sen. Mut sitten... No joo, pitää herkkuja on tos paska perässä. sivumaku. Mutta alkumaku on ihan hyvä, että sen takia se ei ykätä siinä alussa. Sen takia ihan jees. Kyllä tää nyt X-Massive voittaa. Älkää ikinä ostako X. Hei, kato se Esa kuoli. Esa kuoli. Esa kuoli. Mikä sä olit? No vittu, kato! Vittu se peli jatkuu vielä. Voi paska se peli jatkuu Voisiko joku vielä. oikeesti tappaa tuon hitsi sheriffin? Hello. Moikka. No niin, lopetanko? Joo. Älä